Kokeilla uudestaan vai onnistuuko? Terve! Tällä kertaa pian sitten pajaa hommia puhastelen. Ois huulilevyn vaihet. Onhan siinä vielä vaikka kuinka hyvästi, mutta vaihdetaan nyt kun ennen kuin ruppee tuota runkkoa syömään ja tästä hyödynnetään sitten tämä levy niin tuohon sähverin kaahan, niin se on. Tämä on vielä ihan käyttökuntoinen. Yritetään sua hymyilemään enempi sitä toista uutta huulevyä, niin se kuluisi vähän tuosta keskeltä. On tämä kyllä kulunut aika paljon tästä. Ois voinut kulua enempikin. Tämä on tämä kaahan pohja, on semmonen rempula. Tuohon pitäisi melkein tehdä yksi raata lisää tuohon semmonen tuki tuohon keskelle, että se ei lähtisi sitten niin helposti. No nyt siihen tuli lopaksupi huulevy. No ne vaan nuo reunat kulluu, ei voi mitään. Tiedä onko se sitten liian aikaista vai onko asensinko viimeksi väärin tuo. Mut tästä lähtee 1,10 m tästä keskeltä. Laitetaan tosiaan tuohon sähverin kaahan se ja suahan sitten tuota niin hyödynnettyä vielä sitä siinä. En tiedä mikä siihen tuohon reunan kulumissa oikein aattaisi. Kaipa se pitää sua, että mä oon kyllä niinku hirveen hyvin oiltama. Se voi antaa niin paljon jälkeen, niin se sitten syöpi nuo reunat. Mä oon tuossa navetan tyhjennyksessä tämä kaahan. Mut kokeillaan suahanko me vaihdettua siihen tuohon levyyn. Siinä on tosiaan uusi. Se on 200. Se on vähän vielä pitempi. Pitää tuolta varmaan leikata vähän tilloa siihen. Ja yritetään jos sitä pikkusen enempi suotas tällä lailla tuota kaahan huulevyä. Kun se painastaa, niin se olisi sitten suorassa, että se ei lähde ensimmäisenä nostamaan sitä ylöspäin. Katsotaan, miten sitä pajamies KP onnistuu tämän kanssa. Lähdetäänpä lähestymään, minä otan vehkeitä tuohon valaamiin. Vierä töpsillä vai? Seinässä. Nähdään ihan hyviä. Siihen muotto. Teenpä sitä. Herätellään. Ui vau. Hyvin pohjassa. Mihinkäs mä laitetaan tuo kamera? En tiedä niettäkö, että sitä mitta. Nää tuommoisen ohjurin tuohon laittoon, mitä piti sopii. Työstehtävä. Leikkuu sieltä. Ja yllätys. Saman tien tuli viesti. Katsotaan tuliko se tärkeä viesti vai ei tärkeä. Ei tärkeä. Hyvä, kiitos. Huolto-osa noudettu. Moi. Vähän hyvä vie.
sitten palaa kengät. Ja tuo sitten tuota tuo ohjuri herätä peijotte sinne läpi en näette katsoa että mitä se oli 46 nuorille. Jos olisi fiksu ollut, niin olisi toisen pian jättänyt tuota kiinni vielä, että se ei. No.
Tää ihan tommi. Meneekö tää paperia tuon reunin? Rauhoitetaan tuolta se irti ja puotetaan varmaan. No, se on tuo. Tarkastetaan jäljiä. Se väittää varan näkönä pikkunen seivi siihen. Noi, semmo. Nää ammata, en tiedä kuuluuko sun, niin muutella onko joku muu, mä tiedän. Sano, jos kuuntelet, niin tota... Hirveen pahoina niin siitä, että kun näistä tahtoo tulla vähän pitkiä näistä minun videoista. Tuo on joskus aikaisemmin niistä sanonut, kun tuolla hienossa maailmassa hän sanotaan, että se 12 minuuttia on se hyvä videon pituus. Minä haluan nähdä sen, joka pääsi opi 12 minuuttia tehtyä. Jos sitä haluaa tehdä tunnin videosta, niin 10 tuota kymmenen pätkiä, tai mitä nyt siinä tehdä. Tuohon niin jääri. Pakko kerralla kahtona. Tätä se onkin pitempi. Tarvitaan tuotantoyhtiölle laittamaan viestiä, että ne on semmosia kokoperäisiä päätpiskiä erotuvia. Mikä? Aina pitää ehtiä uusi paikka mä nyt. Ei se mitään. Mulla on vinovideo. Painaa tonne. Jos kautta tää kaasu.
Oletko tarkista? Ei. Aika hyvää sitä ehkä tullaan, vaikka itse sanoo. Tuleppa tarkista. Tullako hyvä? On mahdollista hyvä. On. Hyvä. Siihen vaara napsi ja kopsi kiinni. Ei muuta kuin kuna kuin kuna. Mä eikä oo komuihin tuo huulille. Nyt se ois niinku siinä otimoilla, että se on vähän näin ja vähän näin, että tää lähtee sen verran, mä sitä vähän kiinni siihen. Kaasua on just sen verran, että sen sopi lämpimäksi. Ja näitähän ei oo ikinä liikkoa näitä varmistuksia, minä oon sitä mieltä. Sano kukaan mitä tahansa. Kun ei oo kuin se ammattihitsarista, joka tietää mitä tekee. Se on aina parempi yrittää tehdä hyvää jälkeen kuin se, että kuuluu sitten jälkeenpäin, että tuo kun sillä ei nyt ollut hyvää. No, katsotaan mitä sitä tulloo ja katsotaan sitten sen jälkeen, että kellekä sitä annetaan arvosteluraadin oikeudet. Sopis tekevä itse kuka tahansa tekemässä. Editään kameralle hyvää paikkaa. Siinä. Siellä onkin yksi toivonut hitsausvideoita, mutta kun minä en oo hitsari, niin näistä on vähän hankalaa sillä lailla. Mähän nyt on tämmösiä ähäksiä. Maanallos ähäksiä. Tuli ihan tässä meni tätä valmistellessa aikkoa, niin valitettavasti en kaikkea kuvannut. No, tää mitä tästä tullut. Vähän reaalista kiinni sitä enemmän, niin
Oi. Pitääköhän sitä sijättää tuota hitsikunnetta, että onkohan siinä vähän huono. Kakkeella. Muuttuuko iäni miksi? Äänestä tulee mitään. Ja kun ei oo mitään ihan älytöntä tuo raato, mitähän tää hitsi. Jospa siellä ei ammattilaista oikeasti katsottaa tuohon. Touhua, mutta lukee silti vähän lähemmäs kahtumaan, niin että miten se... Railu täällä. Oi. Joo, tuo pallaa tuo minun muokaapeli tuossa. Tää ruveta tuo varmaan tekemään. Nytpä se on ainakin kiinni kahdeksan. Ei se ihme, jos vähän... Ei oikein lähde tuo homma. Ei se oo ihmeellisellä. Semmo. En ole hitsari. Muistakee se. Muista. Joo. No ei se ihmekään. Mikähän taas, että tää ei oo tullu aikaisemmin laitettu. Mä oon ihan sekään. Voi hitsi. Sitä päästä mä oon parkki. Vaan uudestaan läpi. Ennen mittasin tässä. 120,5 on tuohon huulevy. Tuohon kohdalla. Ja toisella puolella on sama. Ja vaijon senti ollaan tollaan nyt tuo alaspäin. Noi, hyvä, kiitos. Sitten tuolta. Noi, hyvä. Niin. Annet tähän välillä vähän. Vilimiä. Tää et oo muokaapeli, tää en saanut korjattua, vaan otin sen tuosta tehistä irti ja tuorin sen ja voi niin toimii. Ah.
Arvelin, että hitsi on tuo kaasupullon tyhjäksi, lähden sitten koittimaan. Mut muut. Ei näe tyhjentymän millään tuohon. Ne hitsataa siis. Hitsataa vaikka valaammin, jotta yritetään kääntää sitä kaasua. Tässä on vähän enemmän tuota alaa, tuolla ei ole enemmän minkä. Tässä näppärää semmonen sähkö. Talia. Mutta onhan kaikki tyhjää paremmin. Tässä kävi sillä lailla, kun tuosta lähtöön. Se kippoo. Mä näin yli. Käypi samalla lailla kuin äsken. Niinhän siinä käy. Toi koneen niin. Kohtapanta. Kohtapanta ja siitä sitä ääneen tämmönen tuli tästä. Ei oo ennen no putiikin aiki, niin ei saa panna uutta. Ja huomenna sitten samalla kun hakkoo se kaasupullon. Miltä tämä näyttää? Oh,
kasvokat ihan. Se on hyvä saada. Menee pitkään ennen. Toisen takkin puolelta vähän se... En hirveesti kuvannut tuota aseeton hitsaasta tuota tuolta puolta. No kyllä mitään näkemistä olisi ollutkaan. Taittaa pari pätkiä kuvaa tästä yläpuolelta kiinni. Lyhyissä pätkissä keskeltä ulospäin. Sitten kaikkia näitä mahdollisia juttuja, että tätä ei pää. Mä en oikein tykkää tämmöstä. Eihän se vaan. Tästä vähän se on. Soppahan itse katsoa sitä jälkeästi. Tämä tuota tuo. Se loppuu just osimoille, että kun
ei se mikään. Kyllä minä loppuun käytän, niin ei tarvitse sitten huomulla ruveta aloittamaan ja lopettamaan. Ja itse asiassa mulla on huomulla vähän menoja ja tulee sen jälkeen sitten töihin. Semmosta. Mutta ei mitään. Ja mä oon tämmönen Floetot yhteydellä on tämä maadoutus nykyään. Joo, ihan noin niin hyvin palana on se siellä alla se. Mä ei mitään. Minäpäs sitä vähän turraile ja katsellaan sitten vaikka lopputulosta. Ja semmonen. Kokeillaan josko nyt kaksi akkua jo kyykännyt, mutta ei teille niin kylmä ole teille hallissa. Niin nyt se on valaamis. Kyllä, ei mitään. Naattikkeen. Kommentoikkeen. Kiitoksia.